Kampushallissa valotaulu on jo pimennetty, mutta jos siellä virta vielä olisi, niin tämä kakkosdivisioonan Pohjanmaan lohkon ottelu Nibakoksen ja Konnien välillä taululla olisi Nibakoksen kohdalla 10 ja vierasjoukkojen kohdalla 4 maalia. Toni Paloha on Nibakoksen valmentaja. Jos lähdetään liikkeelle siitä ottelun alusta, tuossa kun iltapäivällä jo rupesin katselemaan vähän avauskokoonpanoa ja pelaajaluettelua, niin tuli mieleen, että mahtokohan kyseessä olla kaikkien aikojen nuorin Nibakos-ryhmä, mitä on tällä tasolla nähty. Tosi nuoria kavereita tänään kentällä. No kyllä joo, tänään oli niin, että vähän kokeneemmasta päästä niin oli vähän työesteitä ja muita, että mutta kyllä tietysti luottavaisia ja kyllä meillä hyvä yhtenäinen joukkue on, niin ei se tavallaan se ikä siinä seurata, vaan sitä tekemistä siellä kentällä. No kun tekemistä kentällä katsoin, niin tuli semmoinen olo, että siinä heti ensimmäisessä erässä teillä oli tosi hyvä energia ja jalka liikkui hyvin, eli varmaan se on yksi niitä hyviä puolia, kun tämmöinen nuori ryhmä tänään, niin jalka liikkui. No kyllä joo, energia oli ihan hyvä, mutta tietysti ne kaksi ensimmäistä erää, että kyllä siellä ei ehkä sitä ihan saatu, mitä haettiin, että kyllä siellä vähän peli vähän rönsyili, ettei tietysti siihen niin tyytyväinen, mutta energia on hyvä ja muutenkin ilme hyvä, mutta välillä se fokus vähän karkas. Ensimmäinen erä teille kuitenkin 3-0, ihan niin kuin numerojen valossa hyvä startti. No tietysti siitä on paljon kiittäminen, maalivahtipeliä ja Isosalon Jari pelasti meitä siinä. Oikeastaan ne kaksi ensimmäistä erää, että kyllä päästettiin kaverit liian helposti paikoille ja annettiin vapaita laukauksia, että vähän oli puolustuspelaamisessa toivomisen varaa. Niin teillä on aika kokenut maalivahti kaksikko, että jos heidän pelivuotensa edustusjoukkoissa laskee yhteen ja sitten pistää vastapainoksi nämä teidän muut pelaat, niin taitaa mennä aika lailla tasa. Näinhän se on, mutta ikä on vaan numero kumminko päin vaan. No tosiaan Isosalo pelasi tänään erinomaisen peliä, varsinkin ensimmäinen erä, missä niitä paikkoja kaverilla oli, niin aivan loistavaa varmaa pelaamista. Vähän tuntui välillä siltä, että kun peli oli teillä kuitenkin koko ajan hallussa, niin semmoisia pieniä merkkausvirheitä aina välillä tuli, että puolustussuuntaan tuli tämmöisiä pieniä unohduksia. No kyllä joo, että vähän liikaa mietittiin sitä hyökkäyspäätä ja ehkä tehoja haettiin siellä sen sijaan, että olisi pelattu viisikkona järkevästi, että siinä meillä on varsinkin ensi viikkoon, kun taas mennään, niin pitää hurjasti parantaa. Ja jäähyä taisi tulla tänään pikkusen liikaa, että olitte aika monta kertaa alivoimassa. Ne on ollut tässä viime peleissä meillä vähän nyt ongelma tuo jäähyjen määrä, että toki siinä tietysti tietyt tuomiotkin oli vähän niin ja näin, mutta niitä pitää saada vähemmäksi. No teillä oli yksi tappiopeli välissä, paikaspeli Hipaa vastaan, varmasti tämmöinen selkeä 10-4 voitto heti sitten sen perään, niin maistuu hyvältä. No ilman muuta, että se oli hyvä, että taas päästiin sillä lailla oikeaan suuntaan, että se oli hyvä. No nyt vähän huilataan ja sitten taas ensi viikolla treenataan, sitten Blue Fox saapuu tänne kampushalliin vieraaksi, semmoinen hegemoniapeli ja tämänhetkinen kärkiryhmä tässä lohkossa, niin siinä on teille aikamoinen haaste. Se on hieno haaste ja hieno mittari, nähdään taas sitten sitä kärkijoukkuetta vastaan, että miten se peli onnistuu. Mutta semmoinen tämän iltainen vähän turha höntyily välillä, niin se pitää jättää varmaan heitä vastaan pois. Ilman muuta, että kyllä meidän oli kuka hyvänsä vastassa, niin pitää parantaa tätä viisikkopelaamista, mutta kyllä hyvällä tiellä tässä ollaan. No, olisiko tämä viikonloppu oikeastaan yhtään paremmin voinut alkaa? Komea kotivoitto. No olisi se voinut, mutta kyllä tämä oli hieno. Kyllä tämä oli hyvä tulos ja hyvä peli meille. Kiitoksia Toni ja vielä onnittelut voitosta. Kiitos.